Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla käydään Jedulla Haapavedellä ja vieraillaan Marttala Juhan kanssa ja katsotaan mitä keksitään. Me käydään läpi vähän 123 juttuja. Hän auttoi meitä paljon sen projektin kanssa. Sitten 190 juttua. Tämä uusi projekti, mikä on tulilla, niin käydään sitä, sen 3D-juttuja vähän läpi. Ja tulee olemaan mielenkiintoinen setti. Pysykää langalla. Ennen kuin lähdetään ajelemaan, niin nyt on Car Verticalilla kova tarjous. Elikkä Cyber Monday. Viime viikolla oli Black Friday, niin luonnollisesti jatkuu Cyber Mondaylla. Ja tarjous on yhtä kova. Eli 30% alennusta raportista. Koodi on CM30. Käytä sitä. Katsotaan tässä Hiluxia. Hieno auto. Kaiken puolin. Tää on 2017. Käyttötarkoitus ok. Matkamittari ok. Rekisteröinti ok. Ja vahinko niin on keltaista. Takuu lähtenyt, niin se on ollut kolarissa. Katsotaanpa mitä, olisiko täällä kuvia. Valokuvat. Joo. Kyllä. Elikkä täällä meillä on rengas lähtenyt vanteelta. Vanne näyttäisi olevan melko suorassa vielä, että onko tässä nyt... Onko siinä jos lähdetään zoomaan, niin... Lehtijousi on vielä kutakuinkin oikeassa kulmassa ehkä. Jaa, on se ottanut kyllä tuohon kylkeenkin. Joo. Tää voi olla, tää nyt näkyy täällä 20 vuonna, että onko tää ollut näin myynnissä vai en tiedä, mutta koodilla CM30 saat 30% alennusta raportista tällä viikolla. Käytä se ja nyt lähdetään Haapavedelle kattoon 3D-hommia. Haloo! Lähdetäänpä HTC:llä käymään. Kyllä. Elikkä Haapajärvi Technology Center. Tämä ei ole Haapavedellä siinä lähellä. Niin onkin. Se on vähän niin kuin osittain kuuluu, se on vähän niin kuin se kyles. Joo. Keli on tämmönen kaunis talvinen Suomen keli. Tässä kun kuvaa ylöspäin, niin... Nurmikko vihertää. Joo. Vähän kylmää. On vähän kylmä. Me lähdetään tosiaan Marttalalla käymään. Marttala, Marttala vähän tekee puskuria ja on vähän tehnyt meille muotteja ja joo, kovaa näin poispäin. Se oli jopa meidän kanssa jommassa tällä niitä muotteja. Joo. YK3 tosiaan teki koneistamalla muotit, niin mennään kattoon miten sillä menee. Joo, 190 kato puskureita ja se Rigeri Evo 3 ei aivan ollut mieleen. Sitten, että voitaisiko vähän muuttaa ja mä laitoin Marttalalle viestiä. Kyllä onnistu. Kyllä se onnistu. Mennäänpä kattoon mitä on tullut. Mennään kattoon. Mutta tänne Pohjois-Pohjanmaalle. Täällä on ihan talavinen keli. Niin on. Oi kauhea, kun se romaaseeko vähän istuu auto. Karhukin tuossa. Karhu. Oh. Hirviäkin hyppi tielle. Joo. Kuinka mulla on mikki vielä päällä? Oh. Ai, lähdetään kattoo, mitä Marttala on keksinyt. Joo. Lähdetäänkö purkaan tätä tilannetta? Lähdetään purkaan, täällä on. Joillekin ihminen ajustilanne. Juha Marttala. Jep. Se oli se tekemätön paikka. Kun kenestäkään ei ollut enää avuksi, niin Juha auttoi silloin. Se mahdollisti aika lailla sen niin kuin hiilikuitun kopan saamisen valmiiksi ajalla. Se oli toki viimeinen vaihtoehto. Silloin soitettiin läpi ja selvitettiin. Mutta Juha lupasi, että kyllä se onnistui ja niin onnistui. Jep. Joo, mä vähän puhuinkin sitä, että se 190, siinä oli se Rigeri Evo 3 puskurit. Että ne ei oikein ei ihan istu silmään. Sitten se Evo 2 on tosi pullee se keula. Joo. Ja sitten se lippa ei ole driftingin oikein käytännöllinen. Että sitä pitää tehdä vähän semmoinen driftingin soveltumampi. Samalla myös se, että on erilliset puskurit, erilliset takakyljet, niin se kombinaatio ei oikein ole hyvä noiden osumien kannalta. Joo, Lasse halusi vähän spesiaalimman puskurin ja varmaan takapuskurinkin sitten ensi viikolla, niin etupuskuri on nyt puoleen väliin asti tulostettu. Eli me ollaan joku 1000 viestiä vaihdettu aiheesta, että minkälainen sitä tehdään, ja mä oon joitakin kertoja sen kumittanut koko homman ja aloittanut alusta, niin nyt se on sitten mieleinen se etupuskuri, ja
se on tällä viikolla valmis. Siinä on vielä 60 tuntia tulostusta jäljellä, mutta... Montako? 60 tuntia vielä jäljellä. Mutta se on... Se ei haittaa, se tulostelee siellä ja minä olen täällä, niin... Siitä ei ole vaivaa, se on siellä ihan itsekseen toimii ja siitä saadaan sitten tehtyä nuo muotit ja... Joo. Varmaan sitten kuitua vai fleksiä vai mitä sitten... Joo, katsotaan. Katsotaan. Mä en toivo, että infuusiolla tehdään, eli alipailla ne osaat, niin joo. Se on ihan sama, on se sitten lasikuitumatto tai hiilikuitu, niin se tulee kyllä hyvää niin käyttötarkoituksia. Juhalla ensimmäisiä korisarjaprojekteja, niin sillä on ollut ainakin tiukka asiakas, kun tulee illat ja viikonloput tulee viestiä, että joo, että vähän saisi olla slimmimpi tuosta ja miten tuo profiili, jos vähän muutetaan. Ja semmoista aktiivista. Juha onkin sitten sanonut, että ei oikein tiedä, että mihinkä aikaa semmoisen voisi tehdä, että jos on niin valmis suunnitelma, mitä tehdä. Joo. Mä, että ei se onnistu tämmöisen asiakkaan kanssa, joka ei tiedä itsekään, mitä se haluaa. Ja me on mentävä vaan niin steppistepillä eteenpäin ja se muodostuu se mielikuva sitten. 123 kanssa vähän harjoiteltiin ja se ei mennyt helpoimman kautta. Ei. Mä sanoin, että tämä on mennyt aika nokkelasti. Se on suurin piirtein viikko sitten aloitettu tämä aihe ja meillä on pian osat olemassa, niin ei ole ollenkaan huonosti. Niin 123. No. Niin. Joo. Mistä se tuli se itse alkuperäinen malli jo? Siis se alkuperäinen malli on tämä Jelkkenin tekemä. Se oli niin kuin MES-tiedosto, eli pieniä kolmioita. Joo. Ja sitten se, nämä 3D-ohjelmat, mitä käytetään koneistuspuolella, niin ei osaa tehdä pintamallia, jonka mukaan tehtäisiin taas niin kuin koneistusratoja. Niin sitten Kruunupyyssä tämä Xip Daniel käänsi ne kuvat pintamalleiksi. Ja sitten... Siinä oli se aika paljon piirsi uudeksi sen. Niin, tämä Kokkolassa, jonka piti tehdä ne osat. Eli meidän piti lähettää niille kuvat, niiden piti tehdä muotit ja osat valmiina hallille 3 viikkoa ennen kuin auto on valmis. Niin 3 viikkoa ennen kuin auto on valmis, mä olin puhelimessa ja me ajettiin Kalajoen Jedulle. Mä olin soittanut läpi täältä eri opettajia Kalajoelta, Nivalasta. Ja Juha oli sitten tiedossa, että tämä kaveri me tarvitaan, että se on se, joka voi auttaa meitä sen koneistamisen kanssa. Joo. Ja Kalajoelta sanoo, että kone on rikki. Kyllä. Että siellä on niin kuin isoin kone liikeradoiltaan ja se on rikki. Mä sanoin Robertille, että nyt lähdet mukaan, me mennään korjaa se. Ja niin käytiin. Se oli varmaan yksi semmoinen hyvä, ainakin ottivat meidät enemmän tosissaan täällä koulumaailmassa. Niin. Me käytiin ja me tosiaan saatiin se kone käyntiin, mikä siellä ei käyntiin lähtenyt. Joo. Mutta erilaisten asioiden kautta sitten päästiin siitä ja siihen, että Juha täällä Haapavedellä. Joo. Lopulta sitten kuitenkin täällä teki sen paikallisesti, että tuli selväksi, että kuinka paljon se ottaa aikaa se osien tekeminen. Me otin siinä pienen riskin, kun sä soitit sitä asiasta, niin meillähän tuli uusi ohjelma tuohon Fusioniin, että saadaan työstärata tehtyä sillä ja... Mä en vielä tiennyt, miten se toimii se ohjelma, mutta mä tiesin, että sillä voi tehdä se, niin mä arvelin, että mä 2 viikossa ei opetella ja tehdä ne jutut, niin kyllä mä kerkesin, mutta sai sinä opetensa. Se oli tiukka 2 viikkoa. Tuli selväksi, että se tarvii niinkö ilta-aikaa ja jopa viikonloppuaikaa se koneistaminen, että se siihen aikataulu oli mahdollista. Ja sitten se pilkottiin sen verran pieniin osiin, että se on tässä koneella, Juha on koneistanut kaikki muotit meillä. Eli täällä koneistettiin sitten niistä malleista, niin koneistettiin foamiin. Joo, finfoamiin. Finfoamiin koneistettiin muotit, jonka jälkeen ne sitten tuli Kokkolaan ja siitä onkin jotain matskua, missä hiotaan sitä vähän. Siinä oli Puolan kisa samaan aikaan ja oli aika tiukka. Tiukka setti siinä lopussa, että sai tehtyä ne muotit niin, että niihin pystyi. Sitten taas Nautorin kaveri tuli avustamaan, että miten tehdään infuusiolla hiilikuitua. Miten se meni? Sä tulit lauantai-iltana joskus 8 aikaa. Milloin sä tulit viimeisten muottien kanssa? Joo. Ja sä lähit? Sunnuntai-aamuna 8 aikaa. Me koko yö me liimattiin ne viimeiset muotiosat yhteen, hiottiin ne läpi. Ne oli tosiaan, meillä vaihtoehtoja ei ollut hommata asiankuuluvia teriä, vaan ne on tehty kaikki niille, mitä täältä löytyy. Kyllä. Niille, mitä on. Jotkut paikat,
jouti jättää jonkun verran rapulle se pinta, mutta niitä rappujen pohjasta me saatiin se profiili, mihin se pitää käsi hioa. Yep. Ja sitten peukalon päästä on hävinnyt, ei fingerprintti ei toimi enää missään sormessa, kun on käsi hiottu kaikki listanurkat, kaikki on hiottu käsi siihen pinfoamiin, se viimeistänyt. Silloinkin 8 aikaan tuli, me liimattiin, hiottiin ne käsi yli, ja Marttala lähti siinä kohti, kun me Roppen kanssa ruvettiin maalaamaan ne muotit. Mutta niistä tuli osa niistä muoteista. Ei, armeijassa ei näkynyt niin nuutuneita miehiä kuin siis. Niin pojat tehnyt töitä. Oliko ne shift loppulat? Joo. Ne oli ihan loppu. Roberttikin kaikkensa antaneena. Joo. Ettei ihan menisi täysin puuhommiksi tämä video, niin palataan nopeasti tänne hallille vähän. Ja 656, jos olet laittamassa, esimerkiksi 190, kun olet laittamassa sitä moottoria, niin kannattaa se tarkistaa ja kannattaa sinne uusia tarvittavat osat. Ne osat saat Trodolta. Trodo on meidän yhteistyökumppani. Koodilla BLACK50 saat yli 50 tilaukset ilman postikuluja. Käytä sitä koodia BLACK50 ja sitten takaisin Haapaveelle. Mitä täällä tehdään? Täällä tehdään pääosissa puutöitä, mutta tämän projektin tarkoitushan oli näyttää, että täällä voi tehdä muutakin kuin puuta. Kyllä, siihen liittyy paljon asioita ja ehkä se on semmoista ei niin tavallista. Mistä sä näet, että tehdään jotain kokonaan omaa custom-korisarjaa ja sitten ei. Autotallissa vetää hiilikuitumatto pitkälle ja joo. Vakuumipumput päälle. Että. Joo, mutta muutenkin niin kuin koko ala. Mä en tiedä, missä käytetään tuota, jos puhutaan puusta, niin missä käytetään CNC? Onko se sitten tuota kalusteiden joo. Tekemis? Niin, kyllä se on nykyään ihan joka paikassa käytössä, mutta ei sitä ole ehkä tällä lailla hyödynnetty, että on finfoamia ajettu. Eikä ole kyllä järkiäkään, sitä saa joka ilta 2 tuntia puhistaa tätä koneet, että se sotkee. Mutta puuhun tarkoitettu kone on, mutta joo. No mitä muuta siihen liittyy niin kuin puupuoleen, jos jos lähtee semmoista opiskelemaan, niin mitä sinä saa tehdä? No meillä on tällaisen periaate, että jos tänne tulee, niin saa tehdä periaatteessa mitä haluaa. Että saa aika vappaat kädet. Ihan, mä en tiedä kuinka monella alalla se on mahdollista, mutta meillä saa kyllä tehdä ihan mitä haluaa. Että jos haluat tehdä hiilikutumuotit autoon, niin saa tehdä hiilikutumuotit autoon. Että ei se ei ole ongelma. Se on ihan samalla lailla työstetään finfoamia kuin puutakin, että ei se. Samalla laillahan se kuuluu meidän tutkinnon osiin. No mitä joo. Jos Lasse tarvii uuden pirttipöydän, niin teettekö te semmosia? Tehdään. Oli sitä puhettakin silloin mainostin, että me tehdään sulle pöytä, jos tarvit, mutta kyllä me semmosia tehdään. Täältä voi tilastyynä. Ei kannata odottaa, että se on yhtä hyvää kuin tuolta sitten jostakin niin, ammattipuuseita. Se on opiskelijatyö ja hinta on sen mukainen, mutta kyllä täältä on tuotteita pihalle tullut ja asiakkaat on ollut tyytyväisiä, että oppilaita lisää. Oho, semmonen olisi. Oliko tuo joku haaste? No se on semmonen haaste. Tulkaa vaikka 20, niin ehkä mullakin on töitä ensi syksynä. Joo. Se vois helpottaa. Niin saa sitten mennä sun oppeihin tekemään. Joo. Oliko kaikki tää keskustelu nyt, niin oli pohjusti hyvin sun firmaa? Joo, mä oon opettanut tätä 3D-mallinnusta nyt päälle 2 vuotta. Joo. Ja se on ollut hyvin mielenkiintoista. Vappaajat opetellut sitä ja no ensimmäinen työ on nyt sitten 190 puskurit ja sitten on Lassen kautta myös toinen työ. SLK-korisari ja sitä mä en todennäköisesti tulosta. Katsotaan miten siinä käy, mutta mallinna ainakin. Joo, puhtaaksi piirtäminen, siitä on niin kuin karkea malli kanssa, mutta sen niin kuin loppusuunnittelu. Että Juha on tosi näppärä suunnittelupuolella, niin mielellään käytetään sitä siihen, että se piirtää sen puhtaaksi ja puskurimallit ja spoilerit ja joo. Sitten meillä Jere ja Jope varmaankin tulostaa niitä. Okei, niin siihen projektiin tulee tulostamalla niin kuin plugi. Joo, korisarja. Ja sitten otetaan muotit läpi asti koko autosta. Lasselle kun lupasi, että puskuri on tämän viikon lopussa valmis, niin tulosti oli vielä Saksassa, mutta siellä se on yötä päivää nyt puskenut puskuria. Ja tarkoitus olisi, että minä voin hoitaa se asia, että ei tarvitse olla valmista 3D-mallia. Eli niin. Mä voin sitten skannata ja mallintaa uuden ja mahdollisesti tulostaa, niin asiakas saa sitten siitä tehdä muotit. Tai itse asiassa nyt tilasin myös vakuumivehkeet, niin katsotaan mitä siitä tulee. Mutta
En tiedä, se, miten pitkälle siinä päästään, mutta... Mä uskon, että se oli virhe. No joo. Katsotaan, pääseekö sinne. Lasse ei ainakaan suosittele kellekään tilaamaan vakuumivehkeitä. Mä oon lainaan sovittu jo, että Okei. Okay. Mutta itselle ei tule. Sanotaanko, että eiköhän mulla riitä. Että kaikenlaista koitetaan tehdä, kun tehdään nuokin itselle tarvittaessa, mutta Joo. Äläkää kysykö, että teenkö, en tee. Ei varmasti. Mutta tuossa on niinkö... Pitää olla aika kova. Joo, tuossa on niinkö se hyvä... Niin Juha tuossa systeemissä, että se pystyy käydä, halutaan, otetaan nyt joku tukivarsihomma esimerkiksi, jos napaa pitää skannata läpi, sitten se piirtää malli, voi tulostaa siitä niin testikappaleen. Joo. Ja sitten sen perusteella voi ruveta valmistamaan niitä sitten vaikka menetelmä muuttuisikin, että vaikka se olisi sitten koneistettuja osia tai mitä ikinä. Siis vähän niin kuin oli tämä meidän pakosarjamalli nyt. Niin, se on hyvä esimerkki. Joo. Kyllä, totta. Että halvalla tulostaa tuota muovipalasen ensin ja sovittaa ja suunnittelee ja joo, sitten tulee NS kerrasta hyvä. Lasse tosi hienosti mallisi pakosarja siinä. Joo, pieniä neuvoja siellä täällä, mutta kyllä sitä pitää aina kysyä tuota apua, kun touhua. Totta kai, joo. Sitä pitää olla kontakteja ja koittaa olla aktiivinen. Yritän toki auttaa myös toiseen suuntaan, jos jossain pystyy. Joo. Tää on tämmöstä mun touhuamista. Se ei pitänyt Lasselle joku tutkinnon osaa laittaa päälle, kun paras oppilas tähän mennessä alun oppimaan. Niin kuuntelee vai oppimaan? Niin, kyllä se oppii, ei siinä. Ei kuuntele, mutta oppii. Katto, kyljet. Peräluukku. Ja peräluukku, kaikki eri osina. Ja spoileri vielä. Toki se ei ole varmaan vielä... Se ei ole vielä tuota... Se katolla porukka, se ei ole. Porukka on tuota... Sanot, miten me sanottais tuo niinku kiltisti? Hajaannuttu. Me palaudutaan vielä siitä. Kun mä luulen, että kohta tulee taas motivaatio takas, kun Elmia rupeaa painaa päälle, niin... Piilossa palkissa semmonen muisto. Ne terät, mistä puhuit, että tehdään sillä mitä on, niin niitä ei enää oo. Joo. Ne meni poikki. Selvä. Siinä oli joku vika tossa. Yhtenä yönä täällä oli ajamassa sitä muuttia, niin se tästä kesken muutin ikkunan niin lähti vaan alaspäin näin ja ajoi pöydästä läpi ja karahti tuonne pöydän sisälle. Niin. No niin. Syytä en tiedä, mutta terä on entinen ja pöydässä on reikä muistoksi. Niin, ja eikö luulin, että käytännössä samalla ohjelmalla pystyy ajaa sitten tai jatkaa. Eli siinä ohjelmassakaan ei ollut se vika. Joo. Että koneella tapahtui jotain. Bugi. Sitä emme koskaan tiedä, mikä se oli, mutta... Pieniä ongelmia oli. Eikä ne ole ilmaisia kaupallisesti teetettynä, voin sanoa. Ei oo. Teille tuli tosiaan se keulan osa tuli ns. Suoraan ostettuna. Joo, ja helmat. Ja helmat suoraan ostettuna, joo. Ovet suoraan ostettuna. Joo, ovet ja konepeltien tehtiin niinkö alkuperäistä osallista muotittamalla. Kyllä. Niinkö Jyrki arveli WhatsAppissa sitä, että onko mitään järkiä tulostaa pienistä osista, niin on. Joo. On aika helppoa nimittäin verrattuna tuohon FinFamin jyrsimiseen. Se on niin työlästä homma, että ei ole järkiä siinä. Ja sitten siinä. Varsinkin se osuus, kun ne pitää valmistella sitä. Niin, ja kun se ei ole siinä vielä. Ei. Mutta tulostamalla tulee melkein valmista pintaa, että se ei paljon vaadi, kun sitä viimeistelee. Puskuri tulee 18 osassa tulostettuna, eli ne on tuon kokoisia osia ja ne sitten liitetään yhteen. Siinä on semmoset pienet kohistustapit ja ne voi sitten sillä liimata. Ilmeisesti ei kannata sulattaa. Oli puhetta, että se vetelee ehkä pintoja vähän. Joo, sitä tehtiin. Me tehtiin ensimmäinen korisarjaan tehtiin 3D-tulostulla 123, millä on sovitettu se ensin. Kyllä. Kaikki passaa ja mittakaava oikein ja sulattamalla liitettiin. Joo. Sitten siinä oli vielä liitty semmoinen, että sai vähän aurinkoa, se oli aika huono juttu. Se sulattaminen tekee sen, että se vähän se vetää sitä, että se ei pysy ihan muodossaan. Ja sitten se oli tehty niin 1,8 milliä, eli 0,9 suutin, niin 2 kerrosta. Marttelan kanssa sovittiin, että se tehdään 2 senttiä paksuksi. Se tulostetaan tavallaan niin onttorakenne, sillä on tukirakenne sisällä. Joo. Niin se saadaan tukevaksi ja se on niin muotojäykkä. Kyllä. Ja kohdistustapit, että niin. Ne asettuu paikalle. Siinä on kylkipala. Tämä on 123 kylkipala. Ja siinä näkee vähän minkälaisiin palasiin se on pilikottu, mutta tämäkin on vielä pilikottu sitten näin päin, mitä ei kuvasta näe. Eli tuo on ajettu 3 kerroksessa tämä Joo. vihriäosa ja tuo oli
kahdessa osassa. Joo. Eli se on yksi kylkimuottikin niin pilikottava aika pieniksi. Ja sitten täällä on, mitä pikkusen moitin, niin tämmöisiä suunnittelujuttuja, esimerkiksi tuo kaari, niin se menee melko syvälle ja melko terävästi, niin tuonnehan ei yletä mikään meidän terä. Joo, joo. Se lopuksi sitten mattopuukolla leikattiin tuosta suoraksi, kun sillä ei ole mitään niin pointtia olla tuommoinen, mutta tota... Tässäkin on potero, eli tuo on syvällä toi kolo ja tää on korkealla. Tää hiottiin kokonaan niin alas, että tämä jää niinku tasalle tämä. Joo, kyllä. Se olisi kannattanut tehdä suoraan niin, mutta siihen nyt on monta syytä. Tässä on tämmönen homma, huomenna pitää olla valmis. Sitten sanoit, että tässä kestää viikko. Niin okei, saat 2 päivää. Joo. Niin, siinä käytännössä oli jo. Joo, siis käytännössä, joo. Että ei niinku ihan kenenkään ei kannata ymmärtää niin, että tässä moitittaisi jotain. Ei vaan että, enemmänkin kerrotaan, että niin, kuinka mahdoton se oli. Niin, niin siis käytännössä se on niinku mahdoton yhtälö, ollaan tehty mahdolliseksi. Joo. Niin tästä ei niinku kenenkään pidä ottaa negatiivista. Ei. Pakko uikoa tuommoisessa tuota niin se projektissa. Vaihtoehtoja ei ollut muita. Ei. Joo, kyllä mäkin sain vähän anteeksi sillä noita virheitä. Kyllä siinä kävi monenlaista ja se oli aika karkia sen jälki, mitä sai. Mulla oli 10 millin tappiterä. Millä mä niitä aion, niin sillä ei mikään maailman nätteen jälki tuukko sillä Finfoamilla aijaa. Niin. Ne on kovaa hommaa. 80 paperi. Mirka, Apranetti tietenkin. Joo, joo. Niin tuossa kun ottaa... Ja sitten kun mä ajaa 10-millisellä terällä, niin siinä on vaan semmoinen terävät harjat. Joo. Sitten peukalo ja paperi vaste ja sopiva muoto ja kaikon matkat käsiin. Joo, joo, joo. Siinä on neliöitä. Joo, no, metrejä. Joo. No miten sitten, tuo nyt oli hyvä esimerkki tuosta YKK:sta. Mm. Sehän on semmoista, että joo, pitäisikö tuo olla kuperä? Ei, se voisi olla kovera. Toinenhan piirtää sen kuperreksi, sitten hoksataan, että se ei näytä hyvältä. Sitten se pitää tehdä toisin, että se on semmoista. Siinä on vaan tärkeintä se, että jos se suunnittelija ei saa mitään niin kuin feedbackia, eli siis palautetta, kyllä, niin sitten se ei tiedä, että voi mennä eteenpäin. Mutta se on se sama pysyy... niin kuin nämä meidän vaatesuunnittelut. Jos ei koko porukka huua täydeltä kurkulta mielipidettä, niin ei mene mikään eteenpäin. Ei, silloin se niin kuin tapahtuu, kun on aktiivisia. Joo. Mutta kyllä mä tykkään haasteista. Se ei haittaa ollenkaan, että on mielipiteitä ja antaa vähän. Teemme liian helpoksi. Mäkin olen koittanut harrastaa sitä, että töissä vähän näyttää sitten muille ja mielipiteitä. Kaikki ei ole niin aktiivisia sitä ollenkaan sanomaan, eikä välttämättä haluakaan. Sitten taas Tompalle on laittanut kuvia ja joo, jotain, mistä se on tykännyt ja jotain, mistä ei ole tykännyt. Ja... Mutta aika semmoinen yhteinen suunta. Jännä nähdä sitten, otetaanpa ilmettä, kun tulee uskurit hallille. Että niin, sanoo. Että osuuko vai ei. Niin. Nyt onko tää niinku Rieger Evo 4 nyt? Ei, Rieger on jäänyt pois. Ei. Tää on tota, niin onko se Evo 4 Black Smoke Edition? Joo, mikäli et. Niin, suunnittelijana toimii Juha Marttala. Joo. Se oli semmonen niinku möhkö. Joo. Vähän niinku amerikkalainen auto, että se oli tekky semmonen... Joo. Ei mulla oo, mä pystykään joutua, mutta tiedätkö vähän semmonen... Ja pitäis olla vähän enemmän niinku ninja. Kilpautumaisuutta niin, vähän semmoista. Niin. Tiedätkö, että se ei olisi niin eri paria sen auton kanssa semmoinen tosi puhkee, muhkee, pullee, puskuri, vaan että se olisi vähän niin kuin slimmimpi ja lippaa vähän, tiedätkö, semmoista. Sitten siinä on jonkunlaiset sumaarin reijät, kun pysytään kumminkin niin kuin siinä tuota valmistusvuodessa. Niin, niin kyllä, ettei kaikkea unohda. Ja sitten samalla sitä ei hoksaa ajatella, mutta jos olisi vaan isot suorat pinnat, nämä, niin siinä ei ole mitään jäykkyyttä. Ei. Niin se, että sinne on saatu vähän siihen saan profiilia, niin se pysyy paremmin muodossaan. Kyllä. Että sitäkin pitää ajatella. Silloin se voidaan tehdä kevyeksi. Kyllä. Ja se on silti tukeva. No niin, suunnitelkaapa se takapuskuri nyt valmiiksi sitten. Kyllä. Eikö ollut niin, Juha, että siihen tarvii vähän NS-inputtia vielä? Pikkusen joo. Mä vähän rupesin sitä mallintaa, vaan sitä saa sitä mukaan pakittaa, kun saa jotakin valmiiksi. Niin ehkä me katsotaan nyt vähän, että minkälaista toivetta on. Ja joo. Mä piirrän paperille sen, niin... Nähdään vähän helpommin, että miltä se näyttää. Joo, se olisi ihan hauskaa, kun mäkin olen liikaa tottunut siihen, että tekee niin kuin tavallaan omalla tyylillä, että ei suoraan ole kukaan mulle opettanut yhtään mitään. Että pakosarjoja malleja tehnyt. Sehän lähtee siitä, että se on jonkunlainen ajatus,
piirtää sen, sitten ei, tämä ei voi olla näin. Sitten lähtee se toinen visio ja muuttaa sen ja sitten niin johtaa siihen lopputulokseen. Joo. Jossain kohtaa, onko tämä ihan kokonaan väärä ajatus, että Lasse oppas ollut tyhmä. Mä en tiedä, onko semmoisia ihmisiä, on varmaan, jotka pystyy hahmottaa heti, että hei, tämä pitää olla tämmöinen ja tuossa pitää olla 30 millin pullistus ja lippa pitää olla toi ja ton kokonaan. Eikä tarvitse pyyhekumia käyttää. Niin. En usko, ei varmana ole. Ei semmoisia, ei. Tätä on nyt aika paljon, siis liittyen noihin puskureihin on tehty tarkistusmittauksia ja pitää aika hyvin paikkansa. Okei. Niin, mä voisin näyttää sen. Sitä pystyy näyttää, verrata sitten, niin kuin tämä on se Evo 2 puskuri on, 3D-malli. Ja sitten pystytään vaihtaa siihen. Tuolla ruvettiin vähän kahtoa sitä. Tuota pitää pikkusen kehitellä. Mutta tuo on siis tosi karkia, siksi se on noin pyöriä. Joo. Eli se pikkuhiljaa muotoilla se puskuri ja sitä tulee pikkuhiljaa kantikkaampi. Se on pöliän näköinen, koska se on niin karkia. Se pyöristää niin isolla pyöristyksellä kaiken. Ja ei kannata... Saako tuon lintulaudan pois? Saa sen pois. Miksi lintulauta pitää saada pois? Pitääkö siinä olla iso spoileri? Se on mielipidekysymys. Joo. Ei, on se vähän orpon. Onko? On se vähän orpo. Mutta se jakaa mielipiteitä, se me tiedetään. Myös niin kuin tämä auton ympärillä oleva, se, sillä on kans... Siis kaikilla meillä on oma mielipiteemme. Toiset tykkää se, toiset ei. Ja joo. On mietitty, että tehdäänkö siihen joku vähän hillitympi. Joo, mä oon tai, sen kannalla. Mutta Roppe, se pitää olla Evopus. Evo. Joo. Siin, joo, Roberttihan oli sitä mieltä, että tähän autoon tulee, eli siihen muottiautoon. Joo, kyllä. 656-autoon. 656-autoon. Se jäi niin epäselväksi viime videolla, niin pitää nyt täsmentää. Joo, se OM656 upotetaan siihen Roppe-autoon. Ja... Kyllä, ja siihen tulee lintulauta. Joo, se on sitten semmoinen Evo, että Mersulla ei ikään tee niin Evoa. Sitten jos tähän kaipaa semmoista vähän hillitympää takaspoileria, niin mulla on yksi vinkki, että kuka voisi tehdä semmoisen. Joo, niin sä tiedät tekijä. Joo, mulla on semmoinen tiedossa semmoinen tekijä. Niin. Se näyttää, joo, mutta se tuo värikin tekee. Se näyttää joo, vähän niin härskiltä, mutta joo. Joo, väri tekee, mutta saako sä käytettyä siinä sitä orkkispuskuria? Se on tommonen kato, en mä tiedä, osaatteko te nähdä tosta, mutta se on tommonen köntti. Samalla tämä on tämä se on alumiinilevy alkuperäisenä tuo. Joo. Ainakin niissä mitä myydään, niin se tehdään nyt kuitua tuo. Sen verran paksuutta siihen, että se saadaan tehtyä. Ja se pysyy jäykkänä. Niin siinä ne näkyy päällekkäin, joo. Ja reikä on mitoitettu niin, että se coolerille tehostetaan se ilma tuosta. Muuten ei tarvita. Että siinäkin on niin kuin sitä käytännöllisyysasiaa, se ajaa eelle. Takapuskuria vähän kehitellään. Meillä on aikaa, tulosti on päällä, niin ennen kuin se loppuu tuota langansyöttö menee nollaan. 16 tuntia. Se on etupuskuri, se oli 4 päivää ja joitakin tunteja. Mutta joo, se on ehkä justiin sunnuntaiyönen valmis se puskuri. Tälle viikkoon niin kuin lupasi. Niin. Tiukka sitten. Nyt oli tarkoitus sitten, että viedään se kilpuri pois. Se kasataan mahdollisimman pitkälle, siihen ei kaikki osia saada. Juu. Mutta mahdollisimman pitkälle kasataan, sitten viedään se pois. Ja sitten se on jo ensi viikolla, kun tulee tämä varsinainen kilpautuaihe. Niin. Verrosen Erkin vanhasta 90, jossa kaaret on jo sisällä. Kyllä. Sitten kevyt pari kuukautta ja teippauksen. Kyllä, mutta sehän tuohan on helppo jo. No joo. Sanotaanko, että... Resepti on selvä. Jos ei te vielä luota tekijöihin, niin kyllä me taas kaikki me annetaan. Kyllä mä uskon, kun jos videolla sanoo, että keväällä teippaukseen, niin ei se jää kyllä epäselväksi. Keväällä se on teippauksessa. Mä en tiedä, ei ole Juhan kanssa ollut itse vielä puhetta, mutta nyt me saadaan Joona rattiin ja... Onko se varmaa? Kyllä se on varmaa. No niin. Niin kyllä me annetaan kaikkemme nyt. Annetaan Joonalle mahdollisuus. Katsotaan. Pistetään vetaris oikeaksi, kun kiertymään. SM Pro-luokkaan villiä korttia hakemaan. Ottaakohan ne meidät SM-sarja? En mä tiedä. Joo, ei mitään, mennään FDS, ottakaa meidän sisälle. Me annetaan näytöt, että kyllä me SM halutaan. Että meillä on lupaava kuski. Me annetaan kaikkemme ainakin omasta puolesta. Tämä autosta saa mahdollisimman hyvää. Ja kyllä. Katsotaan, mihin rahkeet riittää tänä kesänä. Pitää saada vehkeet siihen sprinteriä ja kärryä ja vähän telttaa ja työkalua, että pystyy harjoittamaan. Niin kyllä. Että, joo. Ja renkaita. Jos siellä on joku, joka näkee potentiaalia, mikä me nähdään, niin lähtekää mukaan. Joo. Kuka haluaa tarjota työkalut, kärry, mitä ikinä, niin ottakaa yhteyttä.
Kyllä. Nyt saa nimeä Joona selkeä. Muutama mainospaikka vielä. Joo, löytyy. Sen verran meillä on, niinku, että niinku, tiedätkö, pohja on kunnossa, että tämä toteutuu. Näillä mennään. Näillä mennään, joo. Sä mestari itse tietää, että onko se sille selvä vai epäselvä. Joo. Mutta... Ja Kokkola yhdessä osassa 18. Yhdessä. Ei kahdessa. Kahdessa? Niin, että älä liimaa etuja takaisin. Vaativa asiakas, kun yhdessä osassa haluaa 2 puskuria. Eipä mitään, kyllä siitä muutit tehdään. Kyllä siitä tulee. Ja kyllä siitä puskuritkin tehdään. Mm-hmm. Yhdistetään koppa. Ollaanko me valmiita? Kyllä me ollaan. Lähtee tuota, viikonlopun viettoon. Kyllä me lähdetään. Tää olkaa siitä sitten yhteydessä, jos tarvitte se spoileri. Joo. Se tehdään kyllä sitten, jos tarvitsee. Tästä tulee, mä luulen, että tästä tulee huutopalaveri. Onneksi mä en oo mukana siinä. Aerodynamiikka ensin. Aerodynamiikka ensin ja tuota, otetaan Tuomakselta vähän mielipiteitä. Joo, ja... ei, Tuomaksella painaa sanaa paljon. Painaa. Mä voin Joonaltakin kysyä, mutta katsotaan. Joo. Se ei toistaiseksi ollut mitenkään. Mä esitin kysymyksiä tästä alustageometriasta ja mikä on, niinku, mikä on sen, minkälaista se tykkää. Simun puolelta haettiin erilaisia autoja. Joo. Se on se F22. Demari kuitenkin. Joo, on ollut se sille mieleinen. Sitten mä puhuin siitä, että mä lähdin suunnittelemaan sitä geometriaa, että se käyttäytyy samalla tavalla ja sanoin, että se on ihan sama minkälainen se on, niin me opetellaan ajamaan. On sekin yksi tapa lähestyä sitä. No, sanotaanko, että se otti ainakin niin kuin paineet pois multa, että se on ihan sama. Joo. Kyllä hän ajaa, mutta se ei tarkoita mitään, mä teen parhaani. Tehdään sitten, jos se on se F22, mikä oli hyvä, niin sitten siihen suuntaan pitää viiä sitä. Joo. No, tehdään simulaatiot, miten se käyttäytyy. Antiskoajat, rollcenterit ja haaraukset ja joustaessa. Eipä mitään, me lähdetään painaan Kokkolaan. Niin, kyllä. Kiitos Juha, se oli äärimmäisen mielenkiintoista. Ja epäilisin, että tullaan olemaan väsymiseen asti yhteydessä. No se on hyvä. Milloin se on yhteishaku? Sehän on keväällä. Keväällä aina yhteensä, kun hakeekaa. Joo, sinne pitäisi 10 saada. Koittakaa tulla. Ne löytyy jopa tuota kommenteista. Aattelen, että täällä joku onnekas. Me justiin tehtiin kaupat, niin Pirttipöivän kannen tuon tänne restauroitavaksi. Lupasivat hoitaa. Semmoistakin voi tehdä. Joku hyppii onnesta täällä huomenna, kun mä kerron. Lauantaina en kyllä kerro, mutta... Maanantaina. Niin. Kyllä. Tai Lasse voi ottaa jonkun kurssin ja tulla itse hiomaan. Mä uskon, mä 3D-susprokkia harjoittelen käyttämään kotona. Joo. Siinä menee viikonloppuun. Eipä mitään, näin se 190-projekti edistyy. Kiitos ja anteeksi. Ei mitään. Thanks. Kiitos. Nähdään. Kuvaako? En kuvaa, en ollenkaan. Se vaan näyttää siltä. Niin joo. Mitähän sovittelet? Tämmöstä Marttala-Juhan ryhtäilemaa puskuria. Se on nykyaika. Niin kuin tulostetaan puskurit. Pystyy muovia. Muovista tekemään vaikka puskuri. Onko ne muutenkin, mutta siis niinku kotikonstein. Kotikonstein? Jep. No miltä se sun silmään näyttää? Ihan tuota... Aika makeelta. Onhan siinä muotoa. On. Mä just sanoin, että se on hienoin 190 puskuri, mitä mä oon nähnyt. Joo, ei siinä muuta periaatteessa, kun tää on modattu jostakin olemassa olevasta mallista. Lähetty hierosta tyylikäs, niin siinä mallissa oli nämä virheelliset tämä kohta tavalla. Pyöräaukko, niin siinä joutuu tuon loppupana. Niin se ei aivan osu.
Ei, mutta siis tehtävissä se on. Että ei ole tuota, ei pitäisi olla problem. Ei, en usko, että se tuosta jää kiinni. Mutta joo, vähän ollaan, että miten se siihen istuu. Joo. Kokeillaan laittaa sitä vähän kiinni. Niin. Jänskä. Perjantaina oltiin Juhan juttusilla. Joo. Nyt on tiistai. Ja puskuri on sovituksessa. Käytiin pikku keikka siellä. Lein pirttipäivää sinne, niin kuin oli puhetta. Ja kyllä. Hain puskuriin samalla. Pieni meidän 3D-mallin virhe on tässäkin. Joo, Robbe näytti, että korjataan se. Joo. Mutta eikö näytä hyvältä? Näyttää. Aika mieleen. No hieno. Aika kyllä. Ei saa liiaksi kauan aikaa tehdä ihmettä niinkö. Tuntutaan juos. Päivä loppuun tässä. Eipä mitään. Kiitos taas katsojille, kun jakso seurata tämän videon. Kannattaa käydä ostamaan nyt uusi pipo. Oho, tuli mainos tähän loppuun. Aika mainos, uusi pipo. Aika yllättävä. Aika kiva. Siinä on tuommoinen tuota, joo. Ja merinopipo on. Upo uus. Justiin tuli ovesta sisälle, joo. Tuolla on laatikot. Toinen 190-kin on, niin sniikataan nyt vähän, on ilmeisesti nyt tuonne takanurkkaan. Joo, on. Tuota, siitä olikin kuvattu jo vähän matskua, niin tulee seuraavassa enemmän siitä. Seuraavassa videossa lisää. Kyllä. Projekti on käynnissä. Eipä mitään, kiitos tästä. Menkää kaikki verkkokauppaan ja ostelkaa tavaraa. Kyllä. Saa Joona radalle. Kyllä. Kiitos. Kiitos.